Näin on ravikesä edennyt jo siihen malliin, että Vermon Finlandia-ajoon ja derby-viikonloppuun, siis todelliseen superviikonloppuun, on noin puolisentoista kuukautta aikaa. Miika Lähdeniemi, Vermon kilpailupäällikkö, millaiset ovat tunnelmat tällä hetkellä, kun katselet tässä areenaa? Aika mukavat tunnelmat tässä vielä ennen tuota superviikonloppua. Saadaan meidän jättiskriini paikalle ja myös tuo automaattinen ajanottojärjestelmä ja väliaikanäytöt tulee tuohon, niin täällä on aika kivoja kasvojen kohotuksia vielä tulossa ennen sitä, että tässä riittää hommaa, mutta kovasti ollaan innoissa. Niin, innoissaan on myös varmasti ainakin suomalainen ravikansa, sillä nyt tässä edellisenä viikonloppuna Mikkelissä mentiin siihen malliin kovaa, että pistettiin ennätyksiä uusiksi oikein urakalla. Ja tietysti jos ajatellaan Finlandia-ajoa, niin päällimmäisenä Next Directionin järisyttävä esitys. Joo, oli se kerrassaan mahtava, että 089 tulos ja 09 alitus ensimmäisenä suomalaishevosena, niin se nyt oli päivänselvä asia heti lähdön jälkeen, että näytöt riittää Finlandia-ajoon ja kutsun ehdin esittää ennen kuin siinä Timo Hulkkonen juoksi voittaja rinkiin, niin ilman muuta halutaan nähdä Next Direction viivalla täällä myös 4.9. Mutta kun se ei ole aina niin, että vain joku haluaa, mutta pitää myös toisinpäin olla veto, tai täällä on vetoa, mutta sitten täällä on halua myös omistaja, valmentaja, ohjastajapuolella, ja mitäs Hulkkonen sanoi? No joo, itse asiassa juteltiin hänen kanssa jo ennen lähtöä, ja hänellä oli vähän semmoinen ajatus, että tästä Saint Michelistä vois mennä sillä tavalla, että ehkä jopa suoraan Finlandiaan, tai vaan yksi valmistava startti jossain sitten elokuussa, että hänellä tuntuu olevan jo itse asiassa ennen kisaa aika hyvä luottohevosensa. Niin, ja viime vuodesta muistamme sen, että Next Directionin kausi päättyi silloin Suomen mestaruuteen. Nyt Finlandia jo tuossa syyskuun vaihteessa, niin taitaa sopia aika hyvin hevosen ja taustavoimien suunnitelmiin. Joo, siinä mielessä samalla kaavalla ovat jatkamassa, että Suomen mestaruuteen tänäkin vuonna on tarkoitus lopettaa. Tänä vuonna se vaan on 17. lokakuuta, että tosiaan mehän tehtiin vähän tällaisia pieniä fiksauksia tähän kalenteriin sattuneista syistä, ja Finlandia ajo, kun on perjantaina, niin me ei haluttu lauantaina ajaa Suomen mestaruutta, jotta parhaat kotimaiset pääsee sitten sinne Suomen mestaruuteenkin mukaan. Niin esimerkiksi Next Direction ja Elian Web pääsee nyt sekä Finlandiaan että sitten Suomen mestaruuteen niin halutessa. Se on hieno juttu. No mutta jos mennään vielä tuohon Mikkelin Antiin ja tuohon päälähtöön Saint Micheliin, niin jäikö jotain muutenkin kuin Next Directionin huikea esitys? No tietenkin muut jäi vähän sen varjoon ja se on vähän suorastaan epäreilua, että siellä moni meni kuitenkin alle kymppiajan, että olihan nekin todella hyviä, että tietenkin seurataan myös niitä, että esimerkiksi Make the Mark, heillä on niin kuin ajatus, että Obis Tura Priissiin olisi seuraavaksi hinku ja sitten sen jälkeen katsotaan jatkoa, että seurataan mielenkiinnolla kyllä niitä muitakin. No miten tämä muu sitten ykköstason hevoset Ruotsissa, Suomessa, nyt kun edetään tämmöistä poikkeusvuotta, niin millaisella seulalla olet käynyt läpi tämän hetken tilannetta? No aika laaja kattaus on kyllä hyviä hevosia, että mun semmoinen tietty oma lista on, jota tässä on pyöritellyt viime viikkoina. Ja no mikä se lista on? Siellä on yli 30 nimeä kyllä, mitä tiukasti seurataan ja sieltä sitten ylös ja alaspäin itse kukin suoritusten mukaan menee, että kovasti tässä seurataan kaikkia Euroopan isoja lähtöjä tarkkaan ja mietitään ja ollaan yhteydessä valmentajiin, että mitkä sopii kenenkin suunnitelmiin. Että kyllä mä uskon, että aika hyvä lähtö saadaan kasaan ja nythän tilanne on se, että käytännössä 7 kutsupaikkaa on jäljellä, koska Helsingin ajon voittaja 19.8. saa suoran paikan Finlandiaan ja nyt on sitten Next Direction ja Elian Web jo kutsuttu, niin tarkoittaa sitä, että 7 kutsua tuun tässä vielä puolentoista kuukauden aikana esittää. No sitten pari hevosta, mitkä itsellä tulee mieleen tässä nyt, on tietenkin Don Williams, joka Mikkelissä meni 3100 Suomen ennätyksen 12.9. Ja sitten Ecuri D, joka täällä on jo kerran päässyt voittamaan viime syksynä EM-ravi viikonloppuna, niin siinä pari tuosta ranskalaissävytteistä kova nimeä. Joo, todella kovia nimiä molemmat, että nythän oli todella hieno uutinen se, että Don Williams ansaitsi paikan sinne Obis Tura Priissiin, joka on 3100 metrin autalähtö, ja tietenkin mielenkiinnolla seurataan se lähtö, että miten siellä menee ja mikä on heidän ajatus sen lähön jälkeen, että hevonenhan on enemmän nyt profiloitunut tämmöiseksi pitkän matkan menijäksi, mutta pitää sitten vähän kuulostella, että voisiko olla jopa mailille kiinnostusta. Ehkä äkkiseltään tuntuisi, että tallikaveri Lexus Dream voisi olla Finlandian suhteen ajankohtaisempi, varsinkin viime torstain kultaloimivoiton jälkeen, niin se on yksi ajankohtainen meillekin. Ja Ecuri D totta kai siis kerrassaan
huikea hevonen ja sehän on nyt se, mistä kaikki kisajärjestäjät tällä hetkellä kamppailee, että haluaisi omiin raveihinsa sen kilpailemaan, mutta ei se ihan poissuljettua ole, että se meidän kisa voisi osua aika sopivaan saumaan, koska siinä on kuitenkin tarkoitus sakkomaksulla osallistua UET Grand Prixiin ja nyt sitten Hugo Obes Memorialista on kuitenkin pari kuukautta sinne UET-karsintoihin, niin varmaan joku startti halutaan välissä ajaa, niin jos he haluaa täällä ajaa, niin totta kai saavat ajaa. Niin ja sieltäkin löytyy totta kai suomalaistausta Marko Greivi omistajajoukossa. Joo, kyllä hänen kanssaan ollaan paljon oltu yhteydessä ja myös tietenkin sitten valmentaja Frode Hamren kanssa. Näin, no sitten kun katsotaan mitäs muuta, Staro Miami, siinä 5-vuotias Tamma, joka on tehnyt kyllä vakuuttavaa jälkeä ja nyt viimeksi Mikkelissä. Joo, oli kyllä todella hyvä taas kerran ja tietysti koko uransa on ollut Ruotsin kovissa ikäluokkalähöissä mainio ja siitä juteltiin taustajoukkojen kanssa kisan jälkeen ja he nyt on vähän vielä miettelijänä, että onko Finlandia jo kuitenkaan se oikea lähtö tänä vuonna, että aiemmin heillä on ollut se ajatus ainakin se, että Tamma-lähtöihin keskitytään tänä vuonna ja sitten ehkä vasta ensi vuonna kovimpiin karkeloihin, mutta hekin ehkä vähän miettii sitten vielä. Heillä on tähtäimessä Tammojen Euroopan mestaruus, joka on kanssa siinä elokuun puolivälissä, niin sen jälkeen sitten tietenkin tietää, että onko se mahdollisesti Forssan Tamma-valtikka, josta ollaan enemmän kiinnostuneita kuin Finlandiasta, koska molempia ei voi varmastikaan ajaa, kun ne menee viikon välein ja Tamma-valtikassa on kaksi lähtöä. Näin varmasti. No mutta jos mennään itse tuohon viikonloppuun silloin, niin kyseessä on todellinen, voi kirjoittaa isolla, superviikonloppu. Eli Finlandia ajo lauantaina ja suuri suomalainen derby sitten, Finlandia ajo perjantai-iltana ja siis suuri suomalainen derby sitten lauantaina huipentaa ikään kuin tuon koko paketin. Ja suuri suomalainen derby on erityisesti totta kai Vermon kilpailu, jossa se tunnetaan ja parhaat 4-vuotiaat silloin täällä. Ja totta kai siinä Masked Match. Totta kai. Suuri suomalainen derby täyttää 50 vuotta tänä vuonna, että se on pitkät perinteet jo ja onhan se semmoinen klassikkojen klassikko ja toivotaan nyt hartaasti, että Masked Matchillä kaikki sujuu suunnitelmien mukaan, että siellä ollaan ja saadaan lehtereet täyteen HIFKin ja Masked Matchin kannattajia, että kyllä se on yksi semmoinen vetonaulo, jota toivotaan sinne, mutta tietenkin pitää muistaa, että karsintojen kautta jokainen sinne finaaliin itse paikkansa juoksee. Kyllä, ja kun eläimistä on kyse, niin aina pitää ottaa huomioon se, että jotain sellaista poikkeavaa saattaa tapahtua, joka vaikuttaa näihin osallistuviin hevosiin. Näinhän se menee, mutta toivotaan tosiaan kaikille myötätulta, että menee tavoitteet sillä lailla, kun on haluttukin. Ja siitähän tulee jo karsinta illasta tosi hieno, koska juuri näin, derbyn lisäksi myöskin Tamma-derby ajetaan nyt tänä vuonna samassa yhteydessä, niin on kyllä aika kiehtova ilta tulee sitten karsintapäivästäkin. Kyllä, mutta kerrotko jotain muuta vielä tuosta viikonlopusta? Mitä muuta? Joo, oheislähtönt on myös mielenkiintoisia. Esimerkiksi justiin Käpylä Grand Prix ihan siirtynyt lauantaille, eli Suomen mestaruuden ja Käpylä Grand Prixin paikat vaihdettiin ja Suomen mestaruus meni sinne lokakuulle. Ja perjantaina on totta kai mielenkiintoista se, että meillä on kaksi kovan palkinnon kylmäverilähtöä, eli Erkon pokaali ajetaan silloin 15 000 euroa ykköspalkinnolla ja sitten 12 000 ykkönen on myös tuossa tämmöisessä ikäluokka-volttilähdössä, jossa 5-vuotiaat lähtee paalulta ja 6-vuotiaat 20 takamatkalta ja 7-vuotiaat 40. Että siihen toivotaan parhaita suomalaisia ja miksei myös kansainvälistä väriä niihinkin. Niin ja siinä on todellakin kylmäverisille sitten hyvä paketti. Ja molempina päivinä tähtisprintteri sitten vielä lauantaina. Joo, tähtisprintteri on sitten vielä lauantaina. Sitä mietittiin, että kannattaako ne samassa yhteydessä ajaa, mutta kun on eri kilpailumatkat ja tuntuu, että tällä hetkellä Suomen hevostenkin taso siellä huipulla on tosi laajaa, niin siinä saa monet kilpailumahdollisuuksia, varsinkin kun ajatellaan vielä se, että perjantaina toivon mukaan osa paikoista menee sitten niille norjalaisia ja ruotsalaisvieraille. Näin varmasti toivotaan sitä kansainvälistä pohjoismaista väriä tänne Vermoonkin. Se on aivan upea. Miten lipunmyynti ja sektorointi ja yleisömäärät, missä mennään sen suhteen nyt näissä poikkeusoluissa? No tietenkin koko ajan seurataan, että miten tilanteet etenee ja toivotaan, että elettäisiin mahdollisimman normaalia maailmaa, että ei olisi niin tiukkaa sektoriajattelua siinä kohtaa. Ja meillä on nyt tarkoitus avata lipunmyynti sillä tavalla, että ekaksi otetaan yhteyttä niihin asiakkaisiin, jotka ehti jo keväällä ostaa lippunsa siihen alkuperäiseen Finlandia viikonloppuun, joka piti olla toukokuussa ja heille sitten saadaan ekaksi liput varmistettua ja sen jälkeen avataan sitten kaikille myyntiin ja se varmaan tapahtuu tässä parin viikon päästä, niin sitten pääsee lippuja ostamaan tähän meidän superviikonloppuun. Eli vaikuttaa siltä, että täällä Vermossa ollaan jälleen kerran todella valmiina.
Kyllä me ollaan valmiita. Meillä on kyllä työlistalla paljon hommaa vielä, mutta sen takia täällä ollaan, että tehdään mahdollisimman hyvä ravielämys kaikille. Ja kyllä mä itse raviurheilun rakastajana kyllä odotan tuota viikonloppua, että siitä tulee tosi hienoja lähtöjä. Ihan sen uskaltaa jo tässä kohtaa luvat. Näin varmasti, eli kannattaa pitää mielessä tuo Vermon superviikonloppu silloin syyskuun alussa ja merkata se kalenteriin ja olla sitten ikään kuin tarkkana sen suhteen, milloin lipunmyynti aukeaa ja mitkä ne rajoitukset tai vapaudet silloin ovatkin. Mutta ei mitään muuta, näin se kai Miika on, että tästä on hyvä jatkaa ravikesää. Kyllä, tämä menee loppukesä todella nopeasti. Se syyskuun eka viikonloppu on nopeammin kuin arvaammekaan. Näin varmasti. Eli seuratkaa näitä Vermon kanavia, niin tiedätte, missä mennään tämän superviikonlopun osalta sitten jatkossa.